Terve vain, Dout3 täällä. Kuten näemme, tässä on Casio F91W. Tämmönen perus digitaalikello, tosi hyvä, pommin varma ynnä muuta. Löytyy herryskelloa, sekuntikelloa ja sitartaa. Hyvä mun mielestä. Ja kun antaa nappia pohjaan, niin siellä palaa tuo ledikin, niin toimii on ollut 2,5 vuotta nyt käytössä, mutta tää on vähän pieni. Tää on vähän tämmönen yksinkertainen oma maku. Onhan tää tyylikäs. Tämmönen retroluukki suoraan 80-luvulta konnossana, vaikka tää on alettu valmistaa vasta 90-luvulla, niin tää on muuta jees, mutta tää on vähän liian yksinkertainen mun makuun. Joten mä ostin uuden kellon. Ja siinä tuli muutama paperi mukana. Tommonen pieni lappu. Suoraan Singaporesta muuten 2 viikkoa kesti tulla DHL:n kautta. Ja tommonen pieni lappu. Ja sitten myös tämmönen isompi manuaali. Mitä ihmettä? Kyllä, mä ostin uuden Casion, koska Casiot on hyviä. Ne on myös aika edullisia monesti, mutta mikä ihme tää on? Ei hiivatti mikä kello. Tässä on kaikkea ja vähän liikaakin. Analogitaulu, digitaalitaulu, kertoo päivämäärän, maailman karttakin. 2 pikkutaulua kertoo, että onko tuntipiippaus päällä ja onko herryskello päällä. 4 nappia. Tosta painetaan noin ja nyt se pailaa sekunnin kerrallaan toi ledik ja mitä? Joo, siis tällä on vähän koko eroa tähän vanhempaan Casioon. Mä melkein ostin tästä sen koko metalliversion, melkein ostin, mutta se on vähän tylsä mun mielestä. Tässä on kaikkea ja vähän liikaa. Ikävä kyllä tässä ei ole niinkään metallia. Tää on muovia, mutta kestävää semmoista. Niin kuten huomaatte, tää on isompi, paksumpi ja vastaavaa, mutta minkä ihmeen takia? No, kun mä näin tän ekaa kertaa, mä olin sillä, että ei hitto, tää maksaa varmaan 80. Tää on niinku G-Shock, mut halvempi. Ei, tää maksoi 20. Ja tää toimii. Jokainen näistä jutuista tekee jotakin. Kaikki toimii. Mitä? Joo, siis tossa on maailmankartta. Ikävä kyllä tässä ei ole Helsinkiä ollenkaan. Eikä Reykjavikkiä, vai mikä se Islannin pääkaupunki taas olikaan. Niin niitä kahta ei löydy tästä kartasta. Joten jos haluaa säätää oman kellonajan, niin pro-vinkki, pistää vaikka Ateenan. Mut minkä ihmeen takia tässä on tommonen, siis maailmankartta? No jos palataan tässä modeja, niin mennäänpäs oikeeseen moodiin, niin onko se tää nyt? Joo. Me voidaan selaa muiden maiden aikoja. Tässä näkyy 3 kirjaimella, että mikä kaupunki kyseessä, eli mennään johonkin Lontoon. Voidaan katsoa, olikohan Lontoolla ja tuolla Islannilla sama kellonaika. Jotenkin mä muistelisin näin. Täältä löytyy sitten myös herryskelloa. Voi saada 5 eri herrystä. Mitä ihmettä 5? Ja myös tonne piippaksi tai tunnin välein. Sitten löytyy ajastin ja sitten sekuntikello. Ja sitten oma maan aika ja myös paikallinen aika. Eli toi näyttää aina paikallisen ajan, tää muistaakseni. Kyllä. Toi näyttää aina paikallisen ajan, minkä on säädänyt. Tää näyttää sitten, riippuen missä tilassa, niin näyttääkö se jonkun tilan, jutun vai jonkun muun maan ajan. Niin ja tähän voi saada myös 4 tommosta paikkaa nopeasti. Eli tosta T1, T2, T3, T4. T1 on se tavallaan oma aika. Tässä on ominaisuuksia aika paljon, monta nappia. Mä en ala näyttää, että miten tätä säädetään. Se kannattaa ihan opetella itse, jos omistaa tämmöisen, koska tässä on tavallaan semmoinen oma systeemi, miten asiat toimii, mutta tässä on ohjekirja oikeesti. Okei, tässä on 6 eri kieltä taitaa olla, ja mihin se enkku oikein jää? Joo, noin paljon. Tähän on tosi tiiviisti laitettu informaatiota, miten tää kello toimii. Siis todella pakattu. Ehkä vähän liiankin. Siis tää systeemi, mitä tää selittää, että A, B, C, D, napit ynnä muut, vaikka tässä on sillai säätö, valo, tila ja sitten toi haku, niin se on vähän absurdia, että miten tää ohje kertoo, mutta se kertoo jotenkuten. Ja olikohan tässä manuaalissa myös ihan selitetty, mitkä maat tästä löytyy. Muistaakseni se oli täällä jossain. Pahoittelen, että unohdin. Tää myös kestää aika hyvin sitten vettä, että tossa on tarkemmat tiedot, mutta täällä on hyvin paljon siis informaatio. Täällä lukee kaikki kaupungit, mitä tää tukee, mutta Helsinki ei löydy, ikävä kyllä.
mutta mä pistän tohon vähän tarkemmalla noin kaikki maat, mitkä löytyy tästä. Niin joo, minkä takia rannekelloa edes kannattaisi käyttää nykyään? Kaikilla on puhelin. No, ensinnäkin mä tykkään rannekelloista. Nämä on tosi hauskaa laitteita. Tämmönen pieni elektroniikkalaite, joka menee aina mukana. Ja tässä on tämmöistä vähän 90-luvun vibaa ja vastaavaa ja muut, niin tää on hauska. Mä tykkään tässä tosi paljon. Tää on jotenkin niin erikoinen kello mun mielestä. Onhan tääkin hauska, mut tää on hauskempi. Mut onks tästä mihinkään? No, tää näyttää kellon ihan hyvin. Tää toimii kellona, uskokaa tai älkää. Mut kannattaako hankkia rannekello? Tai mihin sitä voi edes käyttää? No, mun mielestä rannekellot on kätevämpiä kuin se, että nappaa puhelimen taskusta ja katsoo sit kellonajan. Siis tällä laitetaan ranteeseen, mitä mä en edes ole näyttänyt vieläkään, että miltä näyttää ranteessa, niin tää ei ole ihan niin helppo laittaa kuin toi toinen Casio. Noin. Siinä, ja mulla on aika ohut ranne toistaiseksi, niin tää toimii. Ja mä voin katsoa nopeasti, että paljon kello on. Ja tässä on hyvät katselukulmat. Et ihan hirveen ekstriimit katselukulmathan tässä ei tietenkään ole. Kamera vähän huijaa sitten, niin mä voin katsoa nopeammin tästä kellonajan kuin puhelimesta. Ja joo, onhan tässä kaikkea joo, analogikello ja muut, mutta tää osuus näyttää aina paikalliskellonajan, niin se riittää. Mä voin vaan katsoa näitä. Ahaa, kello tekee 12.42. Noin, siinä. Eikä tarvitse nappaa puhelinta taskusta. Tää on vaan kätevämpi ja nopeampi kuin puhelin. Ja on muitakin juttuja. Joku tykkää pistää kellon ihan vaan, koska ne näyttää ihan kivalle joidenkin vaatteiden kanssa. Ja kellomalleja on niin paljon. Casiolla on ties kuinka monta 100 eri mallia, niin tääkin on yksi niistä monesta 100. Ja tästäkin löytyy eri värivariantteja. Löytyy punaista, löytyy oranssia, löytyy mustaa, löytyy harmaata. Mä pistän linkin alles, niin syy miksi mä itse käytän tätä muun kuin sen takia, että tää on vaan kätevämpi kuin puhelin. No, jos mä teen videoita, niin tää on oikeasti kätevä keksintö. Mä voin katsoa nopeasti, että paljon mä oon kuvannut. Ja se on oikeasti ihan hemmeti tärkeä juttu, koska jos mä kuvaan tällä kameralla, niin mä en näe tän maksimin nauhoitusaikaa kovinkaan helposti. Niin mä pistän vaan kellon vaikka tämmöttis pantosta. Ja noin. Ja sitten mä näen, että milloin menee noin 20 minuuttia ja sitten mä tajutan, että ahaa, mä oon kuvannut näin paljon, pitää kuvata toiseen klippiin ynnä muuta, niin helpottaa kummasti tätä kuvausprosessia. Et sen takia mä tykkään käyttää kelloa myöskin. Ja tää on vaan jotenkin niin kätevä keksintö. Okei, tässä on ihan hullusti ominaisuuksia. Tarviiks mä tätä kaikkea? En tietenkään. Mut mä haluaisin vaan nytten kello, jossa on vähän liikaa kaikkea. Seuraava kello, minkä mä varmaan hankin, on sitten G-Shock. Eli G-Shock on Casion tämmönen astetta järeempi digitaalikellomallista. Siis se perustuu siihen, että se itse tää kelloaparantti on irti tässä rungosta. Ja jos tää ottaa osumaan, niin se voima ei mene suoraan siihen kello-osioon ollenkaan, vaan siellä on siinä on semmonen eriste tavallaan vähän välissä, joka estää sen voiman siirtymisen kelloon suoraan, joka on aika jees. Niin ne on kalliimpia, vähintään 80. Ja jos mä hankin G-Shockin, niin siinä pitää olla vähän kaikkea sitten, niin varmaan joku 200 euron G-Shock sitten jossakin vaiheessa, mutta tää maksoi parikymppiä. 20 kellosta, joka on täysin pommin varma. Siis mä tykkään tästä, tää on mun mielestä hauska kello. Et mä ymmärrän, että jos joku ei tykkää tästä lookista, mutta mä itse tykkään, mut tää toimii. Et suosittelenko? Kyllä. Jotain semmoista tällä kertaa pikaisessa katsauksessa oli sitten tämmönen AE1000W Casiolta, että semmoista tällä kertaa nähdään ensi videon parissa. Plus tää ranneke ei ole kovinkaan epämukava.